se satua ja unta, joulupukin maa. Mutta missä on se valtakunta, kun tulet vain tuntureiden taa? Totta toki täältä löytyy joulupukin maa. Joulupukin maa. Nähdä ilmi elävänä täällä joulupukin saa. Aina yhtä mukavalla päällä, kun tulet vain tuntureiden taa. Totta toki täältä löytyy joulupukin maa. Joulupukin luo sihteeri tonttu saapuu kiireinen. Sillä lailla. Ympäri vuoden kirjeitä tuoden lasten kaikkien. Joulupukin maan työpaja suuri aina auki on. Touhua riittää, kiire on suunnaton. Joulupukin maa tyhjenee, kun tulee aamuaaton. Joulupukin saa nähdä kärkipäässä tonttu saaton. Taas lahjat kun